quando pitääkö tehdä uusia tuuletusreikiä? Kyllä, se pakopiset on lämpötty. Joo, joo, niin joo. Aika yllättävää. Kyllä, ja sitten on oikein loppuun sinne tykkään, niin sinne pakopiset tuo puolikko. Joo, niin joo. Tuoda taas niin sitten tämä polttipäätti. Niin joo, joo. Kyllä, kyllä. Okay.
Mitäs paperi näytti tuloksia? Ei mennyt ihan niin lujaa kuin piti, mutta ihan ok. Aina on parantamisen varaa.
oikein suunnilta, kun ei yöllä paljon autoja mitenkään tee, mutta ikinä pitää. Kyllä tänä päivä. Ja näin tosiaan jatkamme kello 14.00 mittari Korvulan ensimmäinen kilpailu, 8 kielosten kilpailu. Tähän se vaan näyttää, että ei ole ihan. Ei, ei, ei.